Detta är spännande tider för en LP-samlare i Finland. I affärerna har CD-skivorna långsamt byggts ut och nästan helt och hållet ersatts av både nya och gamla vinyler. Men hur ser situationen ut ur försäljarens perspektiv? Säljs det verkligen så mycket vinylskivor som det hävdas? Mistä sinun mielestäsi johtuu nämä viime vuosien LP-levyjen myynti, että se on kasvanut? No se on vähän semmoinen muna ja kana asia, että onko se todellisuudessa kasvanut. Levyjä myydään edelleenkin, mutta jos sä vertaat, että niitä myytiin 5 vuotta sitten kuitenkin enemmän kuin tänä päivänä. Et se on vähän semmoinen aavistuksen verran lehdistön aikaa saama illuusio, että levyjä Suomessa myytäisiin valtavasti. Eli levymyynnit on about samoja ollut meillä kuin viimeisen 10 vuoden aikana. Ei niin valtavasti ole noussut. Tällä hetkellä myöskin enemmän vinyliä hyllyssä kuin meillä oli aikaisemmin. Että esimerkiksi meillä on uutta vinyliä nyt huomattavasti paljon enemmän kuin muutama vuosi sitten. Eli kyllä nyt silleen on huomannut, että nimenomaan uutuusjulkaisuja ehkä myydään enemmän kuin ennen vanhaa. Et sinänsä johtuu tietysti siitä, että CD-tä myydään vähemmän, niin ne ihmiset, jotka kerää, niin ne on oikeastaan siirtynyt ostamaan niitä uusia vinyleitä. Mm. Että ne menee vielä kaupaksi ihan hyvin. Missä vaiheessa sitten tällainen vinyylin comeback tai että missä vaiheessa levystudiot ovat halunneet rupea painamaan näitä pienempiä määriä? Mä luulen, että se on olosuhteiden pakosta, koska isoja määriä ei voida myydä enää. Mitä mieltä saat suoratoista musiikista? Se on maailman paras keksintö. Näinhän musiikkia pitäisikin levittää. Onhan se hölmö, jossa saat 9 eurolla kaiken maailman musiikin ja toisaalta sitten uudet vinylilevyt maksaa lähemmäs 30 euroa kappale, niin eihän sen kanssa kukaan voi kilpailla silloin. Mutta toisaalta se on vähän eri genre sitten, että kyllähän maailmassa aina kerätään asioita, että ei fyysinen äänite mihinkään tästä ole häviämässä. Miltä sinun mielestäsi 10 vuoden päästä vinyylin myynti näyttää Suomessa? Tai? Jaa, sen jos joku tietäisi. Kyllä mulla on aika voimakkaasti semmoinen tunne, että 10 vuoden kuluttua tässä kaupungissa ei hirveän montaa levykauppaa enää jäljellä. Eli varmaan pysyy semmoiset erikoiskaupat, mutta kyllä sanotaan semmoisen harrastustoimintaan perustuvat kaupat tulee kuolemaan kyllä. Vinylboomen är kanske inte precis så stor som det rapporteras om. Åtminstone inte för alla. Siffrorna verkar gagna större kedjor, medan många mindre affärer inte ser en så stor ökning i försäljning. Trots det går det knappast att förneka att det finns något magiskt att lägga på en ny LP-skiva för första gången. Något varje samlare vet.